Okei, tällä videolla unboxataan PlayStation 5. Eli pitäisi tukea 4K ja jossakin tilanteessa 8K HDR-tuki. Sitten pitäisi myös olla semmoinen VRR-tuki. Sitten täällä on suomeksikin vähän mainintaa näistä asioista. Pelaa aivan uudella tavalla. Mutta englanniksi puhutaan tässä, että play like never before. Pelaa niin kuin et koskaan olisi pelannut. Salaman nopea SSD-kovalevy, joka on paljon nopeampi. Jotain muuta uusia toimintoja. Pitäisi tukea myös PlayStation 4 pelejäkin ihan melko hyvin. Boksi aukeaa erikoisesti. Tuossa on tuossa sinisessä pienessä kuorissa tämä PlayStation. Täällä on tämmöinen valkoinen laatikko. Virtajohto. Tämä mikä on ihan PlayStation 2 ajalta on tämä standardi. PlayStation 5 ohjain. Toki se on paljon erilaisen näköinen kuin se renderöity kuva, mitä näkee siellä missä mainoksissa tai muuta. Ohjekirja. Takuuehdoista oleva, niillä nyt ei tee mitään kuitenkaan. Lähdetään tasoa vähän alemmaksi. Vähän lisää. USB-C-johto. Tämä on vissiin joku seisontatuki tolle ja ohjaimelle. HDMI-kaapeli. Ei kyllä maininta, että onko se 2.1, mutta kohtahan se sitten näyttää. Sitten täällä on tää itse konsoli. Aikamoisia suojien laitettuja. Siinä se sitten on. Niin, eli siellä on virtajoholle paikka, HDMI, nettikaapeli, kaksi USB-paikkaa. Täällä pohjalla on jotain ilmastointipaikkoja. Edessä on ihan USB-C-paikka, USB-paikka, virtanappäimet, tietenkin tää levyasema. Tällainen teollinen näköinen on tää massatuutettu laite.